Mikkelissä Laitisen kulma on tunnettu jo useita sukupolvia. Silmälasit tulivat kelloliikkeen valikoimiin 1800-luvun lopulla. Seuraavan vuosien alkuvuosina käsityötä ja kymmenittäin erilaisia tuotteita löytyi kaupan hyllyiltä. Nykyisin Laitiset keskittyvät silmälaseihin ja edelleen käsityöhön. Tällä hetkellä me taidamme olla niitä harvoja liikkeitä, joissa vielä täällä hiotaan silmälasin linssit suoraan kehykseen, niin kuin on tehty aina. Sukuyrityksen historia on täynnä värikkäitä Suomen historiaan liittyviä vaiheita. Talvi- ja jatkosodan vuosina liike huolehti marsalkka Mannerheimin työhuoneen kellosta. Oskar Laitinen Oy lahjoitti Marskin työhuoneeseen jatkosodan aikaa seinäkellon, joka siellä on tänäkin päivänä Päämajamuseossa. Marski käveli joka päivä tuohon klubille syömään tästä Laitisen kulman ohi, ja samalla hän tarkisti mahdollisesti myös kellonsa. Eli voidaan leikillisesti sanoa, tai oikeastaan perustellusti sanoa, että jatkosota käytiin oikeastaan Laitisten kellojen mukaan.